Morjesta vaan ja tervetuloa joulureki luku vitosen pariin. Kirjekuori jälleen kourassani tässä teille valmiina sitä availemaan. Ja luetaanpa taas täältä nämä IMDb-kommentit, mitä Lihanujatar on elokuvasta ottanut selville. Very gory alien clone. Okay, sounds interesting. Galaxy of shit. Avataan kuori. Tuntuu olevan muoveissa ja DVD kyseessä. Ei, Blu-ray. Ui, oi. Galaxy of Terror. Roger Cormani klassikko. Tätä mä oon kaivannut kokoelmaani kyllä todella kauan. Tää on siis, oi vitsi, nyt on kovaa kamaa. Tosiaan Bruce Clarkin ohjaama elokuva, olisiko vuotta 81 vai 80. Roger Corman tuotantoa, Edward Albert, Erin Moran, Ray Walston pääosissa. Ja tämähän on NSM Recordsin saksalainen Blu-ray-julkaisu. Näköjään Uncutti lukee tuossa kannessa, joten aika mahtava luukku tällä kertaa. Jälleen kerran Lihanujatar on vetänyt oikeista naruista ja tietää, mistä lihanuja tykkää. Joten luukku vitonen korkattu. Toivottavasti nautitte jälleen kerran tästä videosta. Huomiseen!